Videnskiä vastaan, näin sitten kääntää, ja sitten ensimmäinen maali, siitä kääntää ensin Boys, ja sen jälkeen tyrkkää Miika Lahti tämän kauden ensimmäisen täysosumansa. Ottelua pelattu 59 sekuntia, ja JYP iskee tämän pelin ensimmäisen maalin. Daryl Boys saa syöttöpisteen, ja Miika Lahti, ja kuten tuuletuksestakin näimme, niin maistuu tämä osuma. Se on Lahdelle ensimmäinen tämän kauden aikana. Tässä vielä päätypelin jälkeen. Siellä on Juuso Ikonen kolmantena taistelemassa ja siitä pääsee iskemään Lahti kiekon sisään, kun auttamatta löysästi HPK-sentteri Marek Videnski on siinä Lahden takana, mutta ei saa pidettyä sentteriä kurissa, joten